Jos haluat nähdä salin tältä korkeudelta, tämä video on sinua varten. Muutama vuosi sitten käsillä seisonta oli kaikkien treenaajien haaste ja tavoite. Sen jälkeen avantouinti valtasi somen. Tässä on seuraava hitti, johon nyt tarjotaan puitteet. Jumppapallon päällä seisominen ja parhaimmassa tapauksessa pallon päällä kyykkääminen. Opin tämän taidon lähes 20 vuotta sitten. Siitä lähtien olen opettanut sitä lukuisille asiakkaille täällä Elitran studiolla. Ensimmäinen ryhmä, joka tähän lähti, oli 3 noin 60-vuotiaista miestä. Yksi heistä harjoittelee edelleen ja onnistuu tässä taidossa 75-vuotiaana. Nyt näytän sinulle, miten tämä taito rakennetaan vaihe vaiheelta. Lopussa näytän myös, miten harjoitusta voi helpottaa tai miten poistut pallolta turvallisesti. So stay tuned. No jaa, sitten siirrytään käytännön harjoitteisiin. Meillä on tapana täällä Elitran studiolla nousta pallon päälle seisomaan 4 eri vaiheen kautta. Jokaista vaihetta kannattaa tietenkin huolellisesti harjoitella, antaa sille sen tarvittavan ajan ennen kuin ryhtyy kokeilemaan seuraavaa vaihetta. Ja vaiheet ovat, että ensin tullaan säärien varaan pallon päälle seisomaan, jonka jälkeen kohotetaan toista jalkaa pallon kylkeen. Kun se vaihe on hallussa, niin siirretään vielä toinen jalka pallon kylkeä vasten ja sieltä pikkuhiljaa pyritään nousemaan ylös seisomaan. Eli ensin säärien varassa, jonka jälkeen toinen jalka kylkeä vasten. Kun tämä on hallinnassa, niin pyritään pikkuhiljaa kohottamaan toista jalkaa siihen viereen. Toisen jalan siirto tapahtuu sillä tavalla, että otetaan pieni pomppu tästä elastisesta pallosta, jotta lantio nousee hiukan ilmaan. Ja sen lantion kohotuksen yhteydessä on helpompaa sitten toista jalkaa siirtää pallon kylkeen kiinni. Eli pieni keskittyminen, pieni pomppu. Se on siinä. Nyt seuraavana tavoitteena on saada käsiä tuotua mahdollisimman lähelle jalkoja. Eli sivukamerasta katsoen, niin mulla toivottavasti tällä hetkellä jalat on nyt hyvin keskellä palloa. Jos kädet on liian edessä, miehen painopiste siirtyy liian pitkästi taaksepäin ja täältä on mahdotonta nousta ylös. Eli kädet jalkojen väliin, hyvä stabiliteetti ja täältä lähdetään nousemaan ylös. Tällä tavalla. Tasapainon hallinnan lisäksi yksi suurimmista haasteista pallon päällä kyykätessä on lonkan liikkuvuus. Jos se tuntuu jäykältä, kannattaa ensin laskeutua muutamaksi minuutiksi syvän kyykkyyn ennen kuin pyrkii nousemaan pallon päälle harjoittelemaan. Lisävihjeenä. Jos toinen lonkka on jäykempi, nosta ensin jäykempi jalka pallon kylkeä vasten. Toisen jalan tuominen pallolle on usein se haastavampi vaihe, joten säästä parempi puoli siihen. Moni myös miettii, mitä jaloissa kannattaa olla. Kokemukseni mukaan parhaiten toimii urheilujalkineet tai paljain jaloin. Sukkasillaan en lähtisi tekemään, ne luistavat liian herkästi. Seuraavaksi näytän sinulle 2 tapaa, joilla pallon käsittelyä voi aluksi helpottaa, sekä miten tilanteesta poistutaan, jos hallinta yllättäen pettää. Helpoin tapa lähestyä tätä uutta haastetta on käydä läpi samaa 4 vaihetta, josta äsken puhuttiin, mutta posun päällä. Eli lasketaan toinen sääri, toinen jalka ja tässä opetellaan toisen jalan kohottamista posun päälle ja täältä noustaan ylös seisomaan. Tämän lisäksi vielä löytyy tämmöinen vaihtoehto, joka on merkittävästi haasteellisempi. Ollaan 5 kahvakuulan kanssa muodostettu tuki pallolle. Eli nämä kahvakuulat estää sen, että pallo lähtee vapaasti pyörimään. Ja tätä kautta on helpompaa opetella näitä alkuoppeja. Sitä myöten,
Kun tämä tuntuu jotenkuten hallitulta, niin siirretään yksinkertaisesti kahvakuulia hiukan kauemmaksi pallosta, jotta se pääsee hiukan enemmän liikkumaan. Lupasin tässä vielä käsitellä, että miten toimii, jos menettää hallinnan harjoittelun aikana. Ensinnäkin katsokaa, ettei ympäristöstä löydy mitään vaarallisia esineitä, jonka päälle voi pudota. Mutta jos tässä ylösnoustessa menettää hallinnan, niin kaikkein tärkeintä on se, että mahdollisimman rivakkaasti madaltaa omaa painopistettään ja tarpeen mukaan laskeutuu pallolta alas tai antaa jalkojen luisua ulos sivuille. Siinä oli napakka paketti siitä, miten me täällä Elitran studiolla opetellaan pallonhallintaa hiukan haasteellisemmalla tavalla. Muistakaa edetä harjoittelussa pienin askelin. Antakaa tehtävälle aikaa juuri sen verran, kuin itse koette tarpeelliseksi. Mä kuulen mielelläni, miten teidän projekti etenee. Jättäkää siis kommenttia videon alle. Ja jos haluatte lisää vastaavaa sisältöä, ottakaa kanava tilaukseen. Paljon mielenkiintoista on tulossa.